Niin se treenaamiseen liittyvä asia, mikä mun piti kertoa, on se, pätee siis kaikkeen taas elämässä, mutta kohtuullisuus. Eli miettii siis, minkä mä käyn oikeesti täällä. Mulla on se totaalilepo joka 4. viikko. Eli silloin mulla on aikaa tehdä ihan kaikkea muuta. Niin kuin tää itse asiassa lähti mieleen siitä, kun mä olin yli viikon. Venyköhän se yli viikon tauoksi? Ainakin viikon mä olin mä en oikeesti edes ajatellut reenaamista. Siinä kuitenkin tuli sitä arkiaktiivisuutta, semmoista kävelyä, totta kai semmonen pitää huolehtia, semmonen, ettei ihan jää makoilemaan, mutta siinä vaiheessa pysty keskittyä muihin. Ja sitten enhän mä käy täällä kuin periaatteessa joka toisena päivänä. Ehkä jopa, joka toisena päivänä. Eli 2 reeniä, 2 lepoa. 2 reeniä, 2 lepoa. Eli huippukuntoon oikeesti pääsee kohtuullisuudella, koska kohtuullisuus on juuri se avain siihenkin. Se on avain kaikkeen, että siis vähänkin liian paljon syö ne saavutukset, mitä kohtuullisuudella sais. Eli mutta pitää muistaa myös, että kohtuullisesti kohtuullisuuttakin. Eli se on oma taiteen lajinsa, mutta nykyään kun on niin paljon kaikilla kaikkea, niin kannattaa miettiä, että mitä sitä itse haluaa ja tarvitsee ja keskittää niihin sen energian. Se palkitsee kyllä sitten. Tai siis jokainen saa tehdä itse mitä haluaa, mutta tämmöisen havainnon mä oon nyt tämän treenaamisen suhteen tehnyt, että en mä asu täällä salilla. Mä käyn täällä oikeesti aika harvoin. Että huippukunnon saa oikeesti tosi vähällä. Siis treenaamisella, mutta sitten taas pitäisi tehdä kohtuullisesti niitä muitakin, eli ruoka- ja lepopuoli. No, tämmönen pähkinä purtavaksi sitten. Että olikohan vähän liian lyhyt ja raaka dieetti, kun sarjapainot ehkä nyt sen huomaa, kun on hiilariakoneessa, niin tai sarjat oli jäi kyllä liian lyhyiksi. Et se taisi olla vähän liian raaka dieetti, mikä mulla oli siis se oli lyhyt välidieetti, mutta tai no niin, ei se välttämättä liian raaka. Silloin se pitääkin olla lyhyt, jos se on vähän raaempi. Ja sitten kun ei ole niin raaka, niin sitten se voi olla vähän pidempi. Ja kyllä se nyt kuuluukin noissa sarjoissa näkyä se dieetti. Ehkä, en minä tiedä. Ei ehkä pitää varoa mitä sanoo. Ei pidä tommoista mentaliteettia kyllä niellä ihan helposti, että dietillä pysytään samoissa sarjoissa, mutta nyt mä huomaan jotenkin eron. Se on fakta. Tosiasiat tosiasioin.
Oh!